sunnuntaipäivä. Aika hieno keli täällä uimarannalla Utrassa. Ihan mahtava keli. Mukavampi kyllä tämmösen vanhan äijä istuu vaikka varjossa. Tuolla on tyttären tytär uimassa ja sitten täällä on muutakin porukkaa. Kaikenlaista. Utran saari näkyy tuolla. Tuossa on Utran saari. Ja siinä on niinku tuo eteläpääty. Tuuleksii jonkun verran, mutta on täällä kyllä hienoa. Tää on varmasti iltapäivällä aivan täynnä.